Tervetuloa taas tänne Aasoftajan mopopojalle. Tällä kertaa olisi tarkoitus koneistaa tämä mun itse valittu kaksitahtisylinteri. No nyt mä jo siinä viime osassa kerroin, että mä en tiedä vielä 100 varmasti, että tuleeko tästä onnistunut. Että täällä on muutama sanominen täällä alussa, eli pakoakon yksi väliseinä ja sitten tuolla on jonkinlainen ontelu. Mutta sitten mä oon myös löytänyt tästä 2 muuta vikkaa. Eli tämä ylätiivistepinta on näin paljon vinossa. Ja myös tähän suuntaan. Se johtuu nyt siitä, että ne kernat painu vinnoa sinne muottiin. Eli se on tästä päästä ollut painunut niin tuonne sinne hiekka. Ja mä en ole oikein varma miksi. No tuo ei silleen ole kovin paha, että mun pitää vaan sorvata tää sillä lailla, että se tulee tämän putken mukaan suoraan. Ja siinä käy sitten niin, että tämä tulee vinoksi tämä alatiivistepinta. Mutta sen ei pitäisi haitata toimintaa mitään. Mutta sitten mä löysin tästä vielä ärsyttävämmän viaa, eli täällä huuhteluseinässä on pieni valuvika. Tosi vaikea nähdä, mutta siellä on periaatteessa sillä, että tämä seinämaa on osittain muodostunut sellaisesta pisarasta, joka on tipahtanut sinne muottiin liian aikaisin. Ja sitten siihen pisaran päälle on tullut uutta rautaa ja sitten se pisara ei ole sullautunut siihen uuteen rautaan kunnolla. Tuolta näkee sen niin rajaa sen pisaran väliseen. Nyt totta kai sehän tuli varmasti siitä, kun mä hossuin siinä kaataessa ja sitä rautaa valuu sinne väärään reikään. Eli ihan typerä virhe, joka olisi ollut estettävissä. Mä olisin voinut laittaa siihen semmoisen suoja, ettei sinne pääse sinne väärään reikään valumaan sitä. Ja se nyt saattaa käydä niin, että kun mä porraan tätä, niin se irtuaa se pisara sieltä ja tuo lähtee pois tuo väliseinä tuosta. Siinä on pieni mahdollisuus, että se ei irtoa. Mä nyt en keksi tässä muuta ratkaisua kuin, että mä yritän porata tämän ja sitten jos se irtoaa, niin sitten on varmaan pakko tehdä uusi. No niin, nyt sylinteri on kiinnitetty sorviin ja ekana mä vedän tämän pään tästä tasaiseksi, niin mä näen paremmin, että miten se pyörii. Joo, ja sitten mä laitoin tuonne tuollaisen 0,5 millin liuska. Pikkusen oikaisen sitä vinoumaa, mutta en kokonaan. Jos mä porraisin tämän putken ihan suoraksi tämän ulkokorren mukaan, niin siinä kävisi sitten niin, että nämä kanavien suuntaukset muuttuisi, koska nämä kanavat on alun perin ollut liimattu suhteessa tähän keskiputken kernaan. Saa nähdä mitä tapahtuu. Menneeköhän tämä putki nyt ihan, se kumminkin sorvaa vaan reunasta ja sinne jää rösöjä. Katot. No niin, tuo on nyt tasoitettu ja mä ensin tasoitin tuo, että saa tarvittaessa toisinpäin kiinnittämään. Ja nyt kiinnitin tämän porrausvarren ja nyt aloitetaan kriittinen operaatio. Tuossa olin niin keskittynyt siihen sorvaukseen, että yksityiskohtaisempi kuvaaminen jäi vähemmälle, mutta periaatteessa mä vaan
puoli milliä kerrallaan sorvasin sitä isommaksi ja sitten siinä loppuvaiheessa alkoin mittaamaan, että paljonko siinä on vielä jäljellä ja sitten yritin sen viimeisen lastun mitata tarkasti, että se jää semmonen sopiva hoonivara siihen. Joo, mä käytän tällaista kiinalaista Saheen mittakelloa ja samanmerkkistä mikrometriä. Joten tässä hyvin rauhallisesti ja tarkasti mittaile, ettei vaan pääse käymään mitään palikkavirhettä, että se meneekin sitten liian väljäksi. Tavoite koko on semmonen 39,75, niin siinä olisi joku 0,25 milliä sitten hoonausvaraa. Sitten sorvasin tuo alatiivistepinnan sileäksi ja siinä olikin tosi paljon tavaraa, mitä piti sorvata pois. Ja on kyllä tosi hyvää sorvattavaa tuo ompelukoneen rauta, että ei siinä juuri edes mitään värinöitä tuu, vaikka tuo sorvi ei ole kovin iso. Eikä mitään hiekkaa tai kovia kohtia ollut siinä. No niin, sorvaukset olisi nyt pääpiirteittäin valaamit. Ja nythän siinä kävi niin, että nuo oletukset, mitkä siinä saattaisi mennä pieleen, niin ne ei toteutunut, mutta sen sijaan tapahtui jotakin muuta, eli tuolla on tollasia kivoja. Aukot näyttää kyllä tosi hyviltä, eikä se pisarakkaan lähtenyt irti tuolta huuhtelujen välistä, mutta nuo huokoset tuossa kyllä syö miestä. Oikeastaan mitään muuta pahaa vikkaa ei oo. Taas muuten täysin hyvä. Noista nyt sitten tulee tietenkin ohipuhallusta ja se menettää tehoja. Mä sitten ajattelin, että mä yritän korjata tuo hitsaamalla, eli mä sulatan tuohon tikillä valuurauttaa täytteeksi ja sitten porraa sen tasaiseksi. Periaatteessa sen pitäisi onnistua. Kyllähän tässä ehtisi tehdä vielä uudenkin sylinteri, mutta on se niin hirviä työmaa, että mä nyt kokeilen, saako tuon kuin hyvin täytetty, että ei tässä ainakaan menetäkään mitään. Nämä huokoset, niin nämä on nyt tullut siitä kernakaasusta. Niin kuin mä silloin alun perin arvelinkin, että saattaa käydä niin, että se epoksi kaasuttaa liikaa kernsa. Silloin ne omaa mukaan tuli tehty, että kun tässä oli se keskiputkikerno, niin mä olin tänne alapuolelle mä olin tehnyt ontoksi sen kerno, niin ne kaasut pääsi sinne reikään täällä alapuolella. Täällä ei ole mitään huokosia, mutta sitten tänne yläpuolelle mä en tehnyt sitä kunnolla ontoksi, kun sitä ei saanut niin helposti mallinnettua siihen kernaboksiin. Jos olisi nähnyt vähän enemmän vaivaa, niin sen olisi kyllä saanut tänne ylöskin se reijä sinne sisään. Mä tein siihen vaan sellaisen ohuen reijän meisselillä, mutta se olisi pitänyt olla paljon isompi. Tämäkin oli taas omaa laiskuutta ja tyhmyyttä. Siinäkin vaan taas yksi osoitus siitä, että kuinka vaikeaa tämä valuuhomma on, että missään vaiheessa ei saa oikua, että se kyllä rankaisee. Joo, nyt mulla on taas sylinteri tässä hitsauspöydällä ja mä tein tällaisen lisäainetikun, että tuossa nokassa on palainen valuurauta, niin mä yritän sulattaa tällä umpeen. Ensin mä vähän esilämmitän tota sylinteriä tällä toholla, niin sinne ei pitäisi sitten haleta niin helposti se sauma. No niin, sylinterin hätäkorjaus on nyt tehty ja näyttäisi jopa ihan okolta nuo, mutta katsotaanpa mitä tapahtuu, kun mä sorvaan nuo siliiksi. 3 tuntia ja paljon ketuutusta myöhemmin, niin nyt siinä on jollain tavalla täytetty noita. Se oli tuhon tuomittu idea yrittää sulattaa sitä valuurautaa sinne, kun se alkoi tekee vaan lisää huokosia. Se teki hirviästi vaan kuplia lisää ja sitten se oli kovaa niin kuin kivi. Tietenkin käytännössä ei pystynyt sorvaamaan sitä. Ja sitten mä täytin sitä sillä normaalilla tikkilangalla, niin sillä ei tullut lisää enää noita kuplia, mutta siinä vaiheessa alkoi mennä vähän hermot ja tuona nyt jäi vieläkin tommonen
huokonen, mutta ainakin se on paljon pienempi mitä se oli aluksi. Sitten mä hiioin tätä ja hoonasin pikkusen ja nyt se on ainakin ihan tasainen, mutta kaukana täydellisesti. No, joka tapauksessa mä seuraavaksi tilaan männän tähän ja tämä pitää vielä tää pakoputken laippa tasoittaa ja sehän se onkin oma hommansa sekin. Tuohon pitää tehdä se nippa. Lopulta mä sitten kuitenkin päätin vallaan US-ylinterin, kun en mä ollut ollenkaan tyytyväinen niihin hitsauksiin. Jo tähän muottiin mä vaihtoin sen keskiputkikeernon vesilasityyppiseksi, niin siitä ei pitäisi tulla niin paljon kaasua. Ja sitten mä myös tein isomman reijän sinne keernon sisälle, niin sen pitäisi välttää ne huokoset. Tällä kertaa ei valunut rautaa sinne väärään reikään, mutta valuu vähän muualle. Onneksi tuossa ei mitään katastrofia käynyt. Vittu sitä vuoti. Miten se luuli vuoti? Sitten heti kun se oli jäähtynyt, niin mä rupesin sorvaamaan sitä ja siinä vaiheessa oli jo keskiyö ja ei tullut siinä enää kummemmin videota otettua. Sitten mä rupesin hoonaamaan sitä ja tulla Intia hoonilla. Joo, kello on nyt 2 yöllä ja ollaan hoonaamaan tätä pyttyä. Ja nyt ei ole enää huokosia, paitsi tuossa on yksi pieni, mutta tuo ei haittaa paljon. Tietenkin hän kävi niin, että arvioi väärin syötö ja lähti noin 5 satkua liikaa ja siinä ei ole juuri ollenkaan nyt hoonivaraa. No niin, eli nyt tuossa valmis tää sylinterin porraus ja hoonaus ja alustavasti sorvasin myös nämä tiivistepinnat, mutta näitä pitää vielä sitten uudestaan. Sitten kun sovittaa sitä tuohon moottoriin. Sitten mulla on tässä tämmönen Athena mäntä 39,96 koko. Ja tosiaan se porraushan meni vähän pieleen, että tää on vähän turhan väliä. Siinä on joku 7-9 kääntivälystä. Olisi pitänyt olla 5-6, mutta ei se ole katastrofi. Ehkä jo hieman tehoja siinä menetetään, mutta kyllä sen pitäisi toimia aivan hyvin. Ei ainakaan leivo kiinni. No, olen kyllä tosi tyytyväinen näihin sylinterin aukkoihin, että mä oikeasti hippoo täydellisyyttä. Huuhteluaukot on paljon isommat kuin missään 50 pytyssä, mitä on ikinä nähnyt. Pakoaukkokin on tosi hyvän näköinen. Sitä pystyy viilaamaan vielä isommaksi tietenkin. Etes missään Malossi MHR-pytyssä ei ole näin isoja aukkoja, väittäisin. Eikä niissä voi ollakaan, kun ne on suunniteltu niille vakiopinnapuuteille, mitkä menee tästä läpi ja ne rajoittaa näiden aukkojen kokoa, mutta tähän ei tule pinnapulttia, vaan se pytty tulee tuosta kiinni. Siitä päästäänkin siihen, että jotkut on varmaan hoksannutkin, että eihän tämä pytty mene mitenkään tuohon AMK-toisen alakertaan kiinni. Eihän se menekään, mutta sitä varten mä teen tällaisen adapterilevy siihen. Tässä on se AMK-toisen alakoperäinen pinnapulttijako ja sitten tässä on ne varsinaiset sylinterin kiinnityspinnat tulleet tänne. Eikä mulla ole tähän kanttakaan, eikä varmastikään minaareli vakiokansi, niin seuraavaksi mulla pitää vallaa alumiinista tämmönen palotila-aihio ja sitten tämmönen vesitilan kotelo. Kiitoksia taas katsomisesta ja nyt on sitten onnistuneesti tehty kotitekoinen 2-tahtisylinteri. On siinä vielä paljon tekemistä, mutta on se sitten mielenkiintoinen pärräyttää käynti ja kokeilla, että miten se mopo sillä huutaa. Tuli noista sylinterin kanavista kyllä sellaiset, että niiden puolesta sen mopoon pitäisi kulkea 1000 ja 100, mutta sittenpä tuo nähdään. Se on moro.